start the final heist. Oot, mä tuun sinne. Joo, me saa kutsuttu varmasti. Invited. Ja mitä? Lähetin invitein sulle. Mä jaksan odottaa sua, et sä tulet ylös asti. Jumakaata. Aika törkeet. Joo. Oh jee. Näin. Potentiaalinen kutti. Missä se auto nyt on? Ai per, sun auto on tuolla. Mutta eiks meidän pidä mennä sinne taa? Se kurkku mua niin, pitää siellä hakemaan. Aivan. Meitsi ajaa näköjään. No, sun värinen auto. Okay. Vaikka munkin pyssyt on aika lähellä kyllä tätä näin, mutta... Tää on äkänen pehjä. Joo. Poliisit on perässä perkele ennen kuin päästään edes autolle asti. Pitäis varmaan katsoa eteenpäin koen. Just meinasin kyllä, että katot sä ollenkaan eteen, kun sä ajat sen. Mä ihailin tätä autoa. Taas! Keskity vaan nyt sen ajamisen. Puskuris putoo kans. Pistä... Eikö tää nyt ollut mikään cinemanic juttu? Mä ajan täältä sisältä, niin ei pysty ihailla mitään. Mä pystypä sen. Roger. Alright. Nyt lähtee. Noniin, kurkkuun sisälle. Noniin, nyt lähtee missionin passapolikkoon. Mä oletan perille. Complete. No niin. Elikkä kamerat vaan pitää ampua pois. Joo, kamerat ampuu hajalle ja sit osoittelee pyssyllä niitä panttivankeja sen. Menee vähän juoksentaa niitten vieressä siinä. Osoittain pyssyllä. Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door. Unlock. Activate. Yes. Oh yeah. Onks meidän jutut päässä? Ei oo, pitää varmaan pistää. No niin, missä kamerat? Tossa on yksi. No, pidän ne alla. Kaikki pysyy saatana matossa. Onks tää kaksi kameraa vaan? No niin, ei ku poraamaan puruskele. Joo, se on aika semmonen jänne pora. Mikä hitto, täällä on jopa kamera jossain. No niin. Jos kukaan liikkuu, niin henki lähtee. Jumakauta, tää niinku jää jumille. Jumakauta. Rauhallisesti mennään. Poraa. Joks sä oot tappanut kaikki sen? Ei mä vielä. No niin. Vielä yksi. No joo. Melkoista crowd controlia. Meitsi vetää tällä poran koko ajan jumiin tänne. Joo, se pitää vetää tosi hitaasti. Noniin, auki sain sen. Noniin. Turpaki! Let's go! Mennään. Moi autos. Niin on myökin. Go! Ja sit mennään.
Täysin vaan. Tällä pohjaa. Ei muuta kuin täysin. Läpi vaan. No. Kyllä kun mun ampuu vähän niitä. No, mun renkat pois. Oh yeah. You motherfucker. Ota vähän sinematikki tästä näin. Kun ajat tosta läpi. Hienot kuvakulmat. Siellä on meidän raadi. No niin, getaway guy. Aja se alle. Älä aja ohi. Nyt sun on hidas. Tule yle. Mene. Ups, väärä suunta. No, mitä sä väärää suunta? Mä katon sille vähän väärinpäin. Oh yeah. Yeah yeah. Ja näin melkoinen pako. Haisti. Joo, kyllä sen haisti kaukaa jo. Että kuoli ruma toi auto. Olipas huono. Ja sit ryyppää, kaikki rahat. Kyllä, koko... Saaseri. Platina. Jätkä sai platina. Oh yeah. Himmeet massit. Actual take. 71. Vähän hitaasti meni tää meidän mission ylös. Kyllä joo. Ai hitto! 7% dui damage. Ai. Vähän huonosti ajattelut. No niin, paljon meillä on massia. Ei oo paljon paskaakaan. No joo, 73 tonnia taskussa. Pistetään sinne pankkiin. Joo. Sinne vaan. Ups, tonne. Noin. 164 tonnia olisi pankissa tällä hetkellä. 205 tonnia. Jumakaut. Jätkään kohta upgradea asuntoakin. Ihan selkeästi. Tai sitten ostaa joku magen auto. Niin sekin vielä. Mene nyt sinne kyytiin. Tää voisi olla sitä lentokone. Joo. Oh, se on sun auto. Fuck old bitches. Hei, Lester soittaa. Hiljaa vaan aikaa. Joo. Oh yeah. Sellainen oli ensimmäinen haisti. Joo, seuraava haisti tarvitaan 2 jätkää lisää. Meidän kryysähän on 2,5 poliisin perässä. Joo, jos me saadaan ne mukaan niin vetämään tosta haisti, niin... Sit vähän taas haistellaan. Haistellaan, vähän haistellaan. Vähän maistellaan. Ihan vähän, haistellaan ja maistellaan. Syylää vähän maistelee ja haistellaan. Tosta pene, pänän sinne vaan! Eiks tää hyvä piilo? Tää on aika jees. Mä en kyllä tajun, miten toi auto tänne lensi, mutta... Siinähän yritetty tulla. Mutta eihän siinä mitään. Joo. Jätetään tämä tähän tämä jakso ja katsotaan tosiaan ensi kerralla lisää, jos päästään vähän vetämään haistia. Tai vedetäänkö jotain muuta sekoilua tässä jotenkin jossain välissä tolleen aina. Odotan, hei! Tsekataan next time. Minun puolestani. Poliisi tuli ylös! Ei jumakaan. Ei tässä. Moro. Meidän. Moro.